Miksi nämä aikaisemmat testit, lisäravinteet, ruokapäiväkirjat ja low FODMAP ruokavalio ei ole toiminut sulle, on koska nämä kaikki perustuu täyteen arvaukseen siitä esimerkiksi lisäravinteiden kohdalla. Se, että nyt sulta puuttuu yksi tietty ravinne sun kehosta, jotta sun ruoansulatusjärjestelmä toimisi oikealla tavalla. Täysarvaus. Ruokapäiväkirja. Se, että sä pidät kirjaa ja poistat sun ruokavaliosta yhden ruoka-aineen ja yrität sitä kautta tulla johonkin lopputulokseen siitä, että tämä nyt mahdollisesti aiheuttaa sulle ongelmia. Täysarvaus. Ja todennäköisesti siellä on useampi ruoka-aine, joka aiheuttaa näitä ongelmia. Ja varsinkin jos sulla on suolisto ärsyyntynyt, tulehtunut, edes matalaasteinen tulehdus, niin sun suoli antaa vääränlaisen reaktion tähän tiettyyn ruokaan. Ihan vain sen takia, että se on tulehtunut. Joten se tulehdus täytyy ensin sieltä poistaa. Se ärsyyntyneisyys täytyy poistaa sieltä, ennen kuin sä pystyt edes testaamaan niitä ruokia, että millainen vaikuttaa sun kehoon. FODMAP-ruokavalio. Miksi tämä ei onnistunut? Tämäkin perustuu täyteen arvaukseen, että nyt nämä tietyt hiilihydraattiryhmät on ne, jotka aiheuttaa sulle ongelmia. Eli nämä aikaisemmat tavat, mitä sä oot yrittänyt, on perustunut täyteen arvaukseen. Ja nyt me halutaan poistaa tämä arvailu ja tulla selkeisiin lopputuloksiin. No miten me tullaan selkeisiin lopputuloksiin? Me tehdään samalla menetelmällä kuin parhaimmat tieteelliset tutkimukset tehdään. Eli ensin poistaan kaikki ylimääräiset muuttujat, kaikki mahdolliset ärsyttävät tekijät sun ruokavaliosta. Kaikki. Ja tutkitaan yhtä tai kahta muuttujaa. Seuraavaksi me täytyy rauhoittaa se suolisto, että ne ruuat, joita laitetaan tuosta suusta alas, antaa oikean reaktion. Koska jos se on tulehtunut se suoli, niin se ei anna oikeata reaktioa. Ja kolmantena tehdään tämä ruokareaktiotestaus. Tuodaan takaisin ruokavalioon, yksi kerrallaan tuodaan takaisin ruokavalioon näitä ruokia. Tämä on just se prosessi, mitä mä olisin tarvinnut silloin 4-vuotiaana. Silloin kun mä olin siellä testeissä, ultrassa käytiin, keliakia, laktoositestit, pH-mittaus, mun meni se putki tosta noin mun mahalaukkuun. Kaikki testit käytiin, ei tullut mihinkään lopputulokseen. Tämä simppeli, siis hyvin yksinkertainen prosessi oli se, mitä mä olisin tarvinnut silloin, mutta kukaan ei osannut ohjeistaa tätä mulle. Ja nyt mä tiedän sen syyn, miksi tätä ei edes osattu ohjeistaa silloin mulle. Koska lääkäreiden viralliset ohjeistukset estää, ne ei pysty ohjeistamaan tätä, mitä mä oon kertomassa sulle. Tämä on se, mitä mä käytin itselleni ensin. Sitten Noora otti muhun yhteyttä, kysyi multa apua, mä annoin sille ohjeet. Nämä on niinku naurettavan yksinkertaiset ohjeet. Annoin sille ohjeet ja 13 päivän jälkeen hän soittaa mulle. Ja Noora ei vaikuta sellaiselta kaverilta, että se vaan niinku yhtäkkiä soittelee ihmisille. Se soittaa mulle ja kiittää, että hän on saanut elämänsä takaisin, koska nämä vatsakivut oli oikeasti niin kovat hänellä, että lähdettiin ambulanssilla sairaalaan. Että ainoa mitä pystyi tekemään, niin kouristelee tuossa lattialla kivuissa, koska ei vaan pystynyt tekemään mitään, ne kivut oli niin kovat. Ambulanssilla sairaalassa kipulääkkeitä, rautaisa suolisto, sitten kotiin odottamaan seuraavaa kipukohtausta. Tämä on toiminut mulle, tämä on toiminut Nooralle ja tämä on toiminut Veeralle. Niin kuin sä tuosta ylhäältä näitkin. Eli jos tämä kuulostaa sulle järkevältä, ensin poistaa kaikki muuttujat, rauhoittaa suoli, ja vasta sitten, kun se suoli on rauhoittunut, niin tuodaan yksitellen näitä ruoka-aineita takas siihen ruokavalioon. Ja tullaan selkeäseen lopputulokseen siitä, että aiheuttaako tämä ruoka-aine sulle ongelmia vai ei. Jos tämä kuulostaa järkevältä, niin liity tuosta alta mukaan.